Moikka! Tänään tehdään kana Caesar-salaatti. Tämmönen salaatti sopii hienosti vaikka illan istujaisiin. Mulla onkin tässä sipuli leikattu jo valmiiksi ja sitten multa löytyy täältä vehnäjauhoja, johon pistetään pikkasen vettä. Ja sitten sekoitetaan. No niin, mulla onkin tässä kana Caesar-salaatti valmiina. Ja myös kastike, jota voidaan kaataa sitten tohon päälle. Noin. Ja tän kana Caesar-salaatin kruunaa patonki, jota voidaan ihan repiä tohon reunalle. Noin. Huomenna tehdään sitten jauhelihapihvit, joten nähdään silloin. Moi moi! Moikka! Tänään tehdään norjalainen lohikeitto. Ja se onkin mulla täällä jo valmiina. Ja tähän sopii loistavasti tämmönen tuore ruisleipä. Huomenna tehdään sitten purkunnin pata, joka on myöskin mulla tuolla uunissa jo valmiina. Joten ei muuta kuin huomiseen. Moi moi! Moikka! Mulla onkin täällä jo kaikki valmiina, joten ei muuta kuin huomiseen. Moi moi!